Joo, joululahjoista, että jos haluaa tuntea itsensä rikkaaksi edes pienen hetken, niin tässä on hyvä joululahja, minkä ainakin itse sain. Niin vessapaperin rulla tämmönen, mikä on niinku rahavessapaperia. Saa tuntea, miltä tuntee pyyhkiä persen 500 euroseen. Tämmösiä ihan hauskoja. Hauskoja. Aha. Kissa meinaa kaatua, kun se haluaa mun vessapaperit. Mut tämmönen tosiaan. Ihan hauska. Hauska idea. Toinen rontti syö tuo joulupapereita vielä. Tai